Monet sanoo samaa, mutta minun mielestä minulla on maailman parhaat fanit. Uran alussa se oli kummallista, kun oli samoja ihmisiä kiersi minun mukana keikoilla ja ympäri Suomea. Mutta sitten aika nopeasti siihen tottuu, että se on aika turvallista, kun siinä on niitä tuttuja naamoja siinä eturivissä. Yksi porukka, mikä seurasi mukana, niin oli sellaisia nuoria tyttöjä, mitkä oli kaikilla musta tukka ja mustat vaatteet. Koska siis miehän en pukeudu mihinkään muuhun kuin mustaa, edelleenkään. Me kutsuttiin niitä pikkuhannoiksi. Mutta se on ihan huikeeta, että ne ihmiset kulkee vieläkin mukana ja niitä näkee. Ja onhan se fakta, että eihän näitä hommia tehtäisi, jollei olisi ihmisiä, ketkä välittää. Niin itse asiassa nythän meillä on tilaisuus kiittää. Kiitos. Sinä istuit tuossa, eikö niin? Kuulin sinun lähtevän, ja nyt sen ymmärrän. Sininen on hetki hämärän. Teen niin tai näin, mua saan illat minäkin. Liian hyvä mun luonas ollut on oikein rakasta. Jos olen